Tervetuloa katsomaan Touhu TV:n uutisia. Tervetuloa minunkin puolestani. Tämänkertaisena aiheena ovat 30 vuotta mielenterveystyötä Parikkalassa. Tutustumismatka mielenterveystyöhön Italian Livornossa. Liittokokouskuulumiset Jyväskylästä. Mielenterveyden keskusliiton kurssitarjontaa. Parikkalan mielenterveysyhdistys ry vietti 30-vuotisjuhliaan 9. päivä toukokuuta. 7. päivä toukokuuta 1978 perustettu, tällä hetkellä noin 40 jäseninen yhdistys, kuuluu maamme ensimmäisenä perustettujen mielenterveysyhdistysten joukkoon. Juhlan kunniaksi Parikkalan seurakuntakeskuksen juhlasali oli koristettu valkovuokoin ja kahvipöydässä oli monivärinen, erityinen elämänkirjo-niminen ruusukimppu. Onnittelujen vastaanottajana olivat yhdistyksen entinen puheenjohtaja Mirja Neuvonen ja nykyinen puheenjohtaja Merja Kosonen. Parikkalan seurakunnan terveyksen juhlaan toi rovasti Tuula Tolsa Juujärvi, joka puheessaan korosti ystävyyden merkitystä. Jokainen meistä tarvitsee hyvän ja luotettavan ystävän, joka kuuntelee, tukee ja auttaa pelkällä läsnäolollaan. Jokainen meistä voi olla jollekulle hyvä ystävä, kuunnella, tukea ja auttaa. Eila Soikkeli lauloi säestäjänään Kauko Juujärvi ja yhdistyksen 30-vuotishistoriikin esitti huumorilla Reijo Tiainen. Juhlapuheen piti terveydenhuollon maisteri, sairaanhoidon opettaja Marjatta Halme, joka kertoi yhdistyksen perustamisesta. Tuolloin ihmiset halusivat lähteä liikkeelle vaikeasta elämäntilanteestaan huolimatta. Heitä yhdisti yhteinen kokemus ja tuki toinen toisiltaan. Nyt yhdistys on voimissaan, sillä se on tehnyt työtä yhdessä virallisen terveydenhuollon kanssa. Näin vähäiset voimavarat on voitu yhdistää parhaalla mahdollisella tavalla. Juhlan lopuksi kukitettiin pitkään mielenterveystyötä tehneitä perustajajäseniä, entisiä ja nykyisiä toimijoita. Pohjois-Karjalan mielenterveyden tuen järjestämälle tutustumis- ja opintomatkalle Italian Livornoon osallistui 19 henkilöä. Ryhmämme tutustui muun muassa paikallisen mielenterveyskeskuksen Reviaanin toimintaan, paikalliseen sosiaalimatkailuun Pionpiinossa ja sosiaaliosuuskunta Blue Camelon toimintaan. Tapasimme myös omaisten vapaaehtoisyhdistyksen jäseniä. Livornossa toimiva mielenterveyskeskus Reviaanin toimintaa esitteli sosiaali- ja terveysjohtaja Mario Serrano ja keskuksen ruokala tarjosi matkalaisille noulua. Seuraavaksi matkasimme Pionpiinoon, jossa tutustuttiin purjehduspainotteiseen sosiaalimatkailuun sosiologi Paolo Pinin johdolla. Päivän päätteeksi vuorossa oli yhteinen illanvietto paikallisten kuntoutujien kanssa. Viimeisenä päivänä tutustumme Livornossa toimivan sosiaaliosuuskunta Blue Camelon taidegallerian sekä työpajatoimintaan. Viimeisenä matkaohjelmassa oli tapaaminen mielenterveyspalvelujen käyttäjien omaisten vapaaehtoisyhdistyksen jäsenten kanssa. Mielenterveyden keskusliiton liittokokous pidettiin Jyväskylässä 23.–24. päivä toukokuuta. Kokous valitsi hallituksen puheenjohtajaksi uudelleen Pekka Saurin. Liittovaltuustoa johtaa edelleen Marjatta Vehkaoja. Liittovaltuuston kokouspaketti on kokonaisuudessaan nähtävissä osoitteessa www.touhu.tv. Ja sitten vielä Mielenterveyden keskusliiton kurssitarjontaa. Kuntoutuskursseja järjestetään seuraavasti. Keinoja omaan kuntoutumiseen päiväryhmä, joka kokoontuu 15 kertaa. Näitä Kelan kursseja järjestetään Jyväskylässä, Helsingissä, Kuopiossa, Rovaniemellä ja Turussa. Hakuaika päättyy 20. päivä kesäkuuta. Kuntoutuminen ja työelämä Anttolan hovin kuntoutus- ja tutkimuskeskuksessa Anttolassa. Ensimmäinen osa 27. syyskuuta välillä 3. lokakuuta ja toinen osa 21. välillä 27. maaliskuuta 2009. Hakuaika päättyy 27. kesäkuuta. Oma polku kuntoutuskurssi pohjoissuomalaisille nuorille aikuisille järjestetään Ylläksellä
13. välillä 19. syyskuuta. Hakuaika päättyy 15. elokuuta. Jäsenkoulutusta järjestetään seuraavasti. Liikuntavastaavien peruskurssi Virpiniemen liikuntaopistolla 6-11. lokakuuta. Hakuaika kurssille päättyy 15. syyskuuta. Lähden lomalle. Mielenterveyden keskusliiton välittämä tuettu loma lapsiperheille Kuusamon Tropikissa 12-17. lokakuuta. Ja hakuaika tälle kurssille päättyy 12. päivä heinäkuuta. Ja sitten vielä muita tapahtumia seuraavasti. Yleisurheilukisat järjestetään Iisalmessa 23. elokuuta 9-16. Ilmoittautuminen kisoihin päättyy 4. elokuuta. Käsi kädessä revanssilehtien lukijamatka Unkariin järjestetään 5.12. lokakuuta. Ilmoittautuminen matkalle päättyy 15. päivä heinäkuuta. Lisätietoja kursseista ynnä muista tapahtumista saa osoitteesta www.mtkl.fi/tapahtumakalenteri. Tässä olivat Touhu TV:n uutiset tällä kertaa. Toivotan kaikille oikein mukavaa kesää. Seuraavat uutiset toimitamme syksyllä. Lämmintä kesää kaikille Touhu TV:n katsojille. Hei hei. Hei hei.